Moi! Tällä videolla mä pelaan V-Golf Mantsälän kentän. Tää on silleen mulle tärkeä kenttä, eli mä itse aloitin golfopettajan uran Mäntsälässä. Sinne jää tosi paljon mukavia ihmisiä ja muistoja. Ja tässä vielä muistellaan kenttää vähän. Se kenttähän ei enää ole käytössä. Mutta tuttuja maisemia paljon. Ja eka väylä on sellainen, että kaartaa selkeästi oikealle, kohtuullisen lyhyt väylä. Rohkeimmat koittaa suoraan viheriölle, mutta mä pelaan tällä kertaa tylsällä taktiikalla. Eli rauta 7 tonne kulmaan ja siitä sitten tuollainen noin 100 metrin lyönti lipulla. Ja nyt lipulle matkaa 102 metriä ja reipas lyönti 52 aistaisilla vetsillä olisi ihan ok. Seuraavana kakkosväylä. Matkaa 273 metriä nyt lipulle ja mulla on ajatus, että mä lyön avauksen rauta vitosella, mikä pitäisi mennä suunnilleen 170 metriä. Ja siitä olisi sitten 100 metrin veto vielä jäljellä. Kapea väylä, oikealla autti, saa lyödä tosi tarkan vedon. Vähän karheeko puolelle. Nyt 107 metriä matkaa pikkasen karheikosta, eli tämä laite ottaa sen 7% pois, kun on kevyessä karheikossa. Pitsillä pitää lähteä ihan hyvä veto. Oi, katsotaan jääkö viheriä. Seuraavana kolmas väylä, 190 metriä lipulle. Mailana mulla on hybridi. Sitten tuollainen 30 metrin chippi. Tässä nelosväylä ja tässä avaus saisi mennä tuosta vasemmanpuoleisten puiden yli. Väylä kaartaa sitten vähän vasemmalle. Sinne saa lyödä ihan huoletta sellaisen 200 metriä eikä mene vielä puhki. Seuraavana 108 metriä. Nyt mulla on mailana pitsi. Vähän tuolla on oksat silleen, että toivotaan, ettei niihin osu. Sitten vitosväylä. Tasainen väylä, par kolmonen, 138 metriä lipulle. Nyt mulla rauta 8 olisi sellainen maila, millä lähden lyömään. Seuraavana kutosväylä, par vitonen, 425 metriä pitkä. Tästä työtään seka sellainen 250 metriä suoraan ja sitten sieltä päälle, jos menee kaikki suunnitelmien mukaan. No
Noin, kakkoslyöntiin lipulla vielä 225 metriä. Ihan unelmapompuilla voi mennä perille asti, mutta todennäköisesti jää vielä vähän lyötävä. Sitten 30-metrinen peruschippi. Eikä tosta noin suurin piirtein tollanen liike. Noin. Sitten 7 väylä. Tää on melko taktinen väylä, eli tässä pitää lyödä 190 metriä ilmassa, mutta ei sitten taas yli 220 metriä, eli vasemmalla on vettä. Silleen, että jos se menee liian pitkälle, niin pallo menee uudestaan veteen. Ja katsotaan, miten onnistuu. Tietysti varma taktiikkahan lyödä keskelle väylää, niin silloin se ei ole ainakaan vedessä. Oi, se aukeaa sen verran. Nyt saa kyllä lentää. Jes. Avaus oli yksinkertaisesti liian huono, eli vähän huono osuma aukes, jäi lyhyeksi. Nyt ollaan dropin jälkeen lyömässä lippua kohti 142 metriä lipulle matka. Se otti hyvät rullit siitä, oli pikkasen duffi lyönti kyllä. Noin, nyt vasemmalle kaartava par vitonen, 8 väylä. Ja tonne saa syödä sään 230 metrisen lyönnin korkeinta, muuten se tahtoo mennä väylästä puhki. Noin, se meni lähes unelmapaikalle. Sitten 250 metriä lipulle vielä matkaa. Lyödään tuosta kummu yli. Nyt ollaan vähän puiden seassa. Toivotaan, ettei jäädä pahasti maskiin. Siinä. 73 metriä lipulle kevyessä karheikossa. Ja tosta kevyt lyönti 58 asteisella vetsillä. Sitten 9 väylä, viimeinen väylä. Oikealle kaartava par nelonen. Jotkut rohkeimmat vetää aidan yli suoraan päälle. Tällä kertaa mä pelaan tän niin, että mä avaan puu kolmosella ja sitten jäisi kevyt vetsinosto lipulle. Sitten toivon mukaan päivän viimeinen lyönti 47 metriä lipulle. Kevyt 58 nosto. Jees, siellä. Nyt on kierros takana. Itelle ei ollut ihan kaikista paras päivä lyönnin osalta, mutta oli ihan mukavaa pelata. Ja ennen kaikkea mä haluan lähettää terveisiä kaikille V-Golfmäntsälän vanhoille tutuille.